Joo, jalkapallo on pienestä kiinni ja pienet marginaalit ja täytyy antaa kredittiä Unkarin joukkueelle tänään. He pelasivat omilla vahvuuksilla. Heillä on vahva joukkue, isokokoinen joukkue, fyysinen joukkue ja jos meillä tulee nukahdus keskittymisessä siinä yhdessä keskityksessä ja mennään siihen löysästi ja tämmöiset pelaajat kuin Gera ja muut, niin ne rankasivat. Ja valitettavasti vaikka me pelattiin tänään hyvin, niin ei saatu maalia. Lähellä oli tolpat kolisi ja näin poispäin. Ja enemmän luotiin, tai parempia paikkoja luotiin tässä ottelussa kuin Unkari, mutta se ei riitä. Aika ratkaisee ja tänään hävittiin 1-0. Bevallom, jobb eredményre számítottunk, a finn válogatott kikapott egy góllal, a magyar csapatot erős csapatnak láttuk, a fizikális teljesítő képessége jó volt, és bevallom, jobb volt, mint amire számítottunk. Arra számítottunk, hogy az erős labdajátékkal és a gyors lábakkal esetleg egy döntetlen tudunk játszani, de ez nem sikerült. A foci mindig meglepetésekkel teli, és a Finn labdarúgó szövetség kapitányaként gratulálni szeretnék a magyar teljesítményért, mert sokkal erősebb volt, mint amire számítottunk. Gerának is gratulálni szeretnénk, meglepetés volt. Néha voltak jó helyzeteink, egészen közel álltunk a gólhelyzethez, de mégsem sikerült azt a teljesítményt elérni, amire számítottunk. Meidän suomalaiset toimittajat tiedoksimme me mennään tästä suoraan tuonne Miksoonilta käytännössä käymään siellä ne asiat läpi, että sinne kannattaa mennä, mikäli tästä haluaa vähän muita kysymyksiä kokonaisuudessaan. A finn újságíróknak ajánlja, hogy nem rabolná a magyar újságírók idejét, ezért majd a finn újságírók kérdéseire később válaszolnak. Any questions? Kérdések? Románia megverte Írországot, a görögök viszont otthon kikaptak. A mai eredmények fényében mit gondolják a csoportos? Romania voitti Pohjois Irlantia tänään ja Kreikka hävisi. Mitä arvelette tulevaisuuteen? En arvele mitään. Tietysti meidän pitää keskittyä omaan pelaamiseen ja kartoittaa meidän pistesaldoa parhaamme mukaan. Tässä lohkossa tulee vielä ristiinpelaamista ja tuloksia, niin kuin tänään tuli aika yllättäviä tuloksia ja näin. Mutta meidän täytyy keskittyä pelkästään omaan tekemiseen ja pistesaldon karttumiseen. Nem gondolkozunk a csoport számokon és eredményeken. A legfontosabb az, hogy most kielemezzük a játékosaink játékát. Mélyen elemezni fogjuk a meccset, egyelőre nem számolgatunk. Tudjuk azt, hogy ez egy nagyon érdekes csoport lesz, azt is tudjuk, hogy nagyon sok meglepetés vár még ránk, de egyelőre elemeznünk kell a mai játékunkat. Őszinte választ kérnék, nincs elégünk abból, hogy a magyarok ellen állandóan bal szerencséjük. Odottaisin rehellisen vastauksen siihen, että tuntuuko huonolta, että Unkari voitti. Totta kai tuntuu. Meillä oli paremmat paikat pelissä teidän maalit, mutta ei ollut tarpeeksi hyvin. Pallo ei mennyt verkkoon asti ja se ei riitä, että luo hyviä tilanteita. Se ei riitä, että syöttää palloa hyvin ja pelaa hyvää jalkapalloa. Unkari pelasi omilla vahvuuksillaan ja käytti salaita, isoa fyysistä target-pelaajaa hyvin hyödyksi ja panosti keskityspalloihin ja erikoistilanteisiin ja näin. Me tietysti keskityttiin syöttämään maata pitkin ja pelaamaan jalkapalloa ja luomaan säännöllisillä syöttöpelillä tilanteita, mutta ei saatu maalia. Ja Unkari sai yhden maalin, missä minun kahdettiin ja hävittiin. Totta kai harmittaa, rehellisesti sanoa. Őszintén válaszolok, természetesen nagyon sajnálom, hogy kikaptunk. Nem gondolom bal szerencsének, azt gondolom, hogy a játék végére elaludt a finn csapat. Ez volt a nagy gond a finn csapat játékában, illetve meglepett az, hogy a magyar csapat fizikuma jobb volt, mint amire számítottunk. Jól játszottak, jó volt a fizikális teljesítő képességük, és amit nagyon bánok és nagyon sajnálok, hogy nekünk jó helyzeteink voltak. Any more questions?
Itt egy 11-es szituáció miatt úgy láttam fentről a sajtópályán, hogy nagyon ügyes volt a kapitány úr. De utólag hogy látja ezt a szituációt, hogy büntető volt, nem? Akkor még 0-0 volt az állás, és Huomasin silloin, kun peli oli 0-0 ja 11 potkun tapauksessa olitte aika vihaisia. Miten arvelette sen tilanteen? Siinä oli kontaktia ehdottomasti, mutta en tiedä oliko tarpeeksi rankkariin. Meille se näytti se tilanne heti, että ehdottomasti siinä Jarkko Huome kaadettiin, mutta mun täytyy katsoa telkkarista se lähemmin ja ennen kuin vedetään sitten jyrkemmät johtopäätöksiä. Mutta se näytti siltä, että siinä oli kontaktia ja joku toinen tuomari olisi voinut vielä tästä rankkaa. Volt kontakt, azt gondolom, hogy elemeznünk kell a felvételekből. Először azt gondoltam, hogy én nem láttam a meccset, de úgy mondja, hogy minket fellöktek. De nem jelenteném ezt ki hivatalosan, mert azt gondolom, hogy elemezni kell a felvételeket. Én szeretnék kérdezni. Tegnap a kapitány úr azt mondta, hogy szép meccsre számít, ugye a mi kapitányunk azt mondta, hogy nem lesz valami gyönyörű mérkőzés, csúnya mérkőzés lesz, ő erre azt mondta, hogy biztos benne, hogy szép meccs lesz, mert a francia játékvezető nem fogja engedni, hogy csúnya meccs lesz. Most így 90 perc után a finn kispadról milyennek tűnt neki ez a mérkőzés igazából? Eilisen lehdistötilaisuuden aikana puhuttiin siitä, Paldardai mainitsi, että aika aggressiivinen kova peli on odotettavissa ja sinä mainitsit, että meillähän on ranskalainen tuomari, ilmeisesti peli muuttuu kauniksi, vaikka fyysisesti kovaa peli on odotettavissa. Miten arvelet nyt loppuvaiheessa eilisen kommenttisi? Mun mielestä peli ei ollut mitenkään yliaggressiivista. Me tiedettiin etukäteen, että Unkari on fyysinen joukkue ja käyttää fysiikkaansa hyväksi. Ja tuomari ehkä oli aika valmis puhaltaan pilliin tilanteessa, missä pelin olisi voinut jatkua, missä ei ollut mitään vaaratilannetta tai rikkeitä. Että siellä pelistä tuli aika rikkonainen sen takia, että pilliin vietettiin ehkä vähän liian usein. Nem értékelem túl agresszívnek a meccset, az a véleményem, hogy egy szép játék volt. A szakmai véleményem pedig az, hogy a francia játékvezető talán túl sokszor fújt. Ez megtörte a játékot, ez megtörte a játék menetét, széttörte a játékot. Kiitoksia. Köszönöm.